Liikenne ja liikkuminen on ison murroksen edessä ja murros on alkanut jo. Voidaan ajatella, että tämmöinen liikenteen digitaalinen kokonaisuus syntyy monesta tasosta, jotka hyödyntää dataa ja uutta teknologiaa. Näiden eri tasojen yhteistyö on keskeistä. Liikenne 4.0-hanke on se julkisen liikenteen datankeruuseen. Paljon kerätty dataa, yhdistelty sitä, muokattu, visualisoitu sitä, jolloin sen käytettävyys päätöksenteon tukena on merkittävä. Mutta se antaa myöskin perustan jatkokehittämiselle, jatkotoimenpiteille. Tosiaan osana meidän hankettamme oli uusiin liikenteen mittalaitteisiin tutustuminen, jotka lähettävät dataa automaattisesti pilvialustoille. Esimerkiksi liikennesuunnittelijoille ei tarjolla fyysisesti mittaamassa jalankulkijoita ja pyöräilijöitä, vaan tämä data kerääntyy, lähettyy ja jopa visualisoituu automaattisesti pilvialustoille. Liikenne 4.0-hankkeessa kaupunkipyöräpilotointi, joka on tehty yhdessä Hämeenlinnan kaupungin kanssa 15 sähköavusteista pyörää. Näistä pyöristä pystyi keräämään dataa liittyen pyörän sijaintiin, vuokratietoihin, milloin pyörä on vuokrattu ja mistä pyörä on vuokrattu. Saamme tietoa siitä, minkä kokoinen järjestelmä Hämeenlinnan seudulle olisi tarpeellinen ja miten pyöriä käytetään Hämeenlinnan pyöräteillä. Ja toisena mainittavana pilotointina oli tämä konenäköpilotti, joka toimi Hämeenlinnan torialueella. 4K-kameralla kuvattiin toria ja havaittiin siellä liikkumista yhtenä kokonaisuutena. Ja sekä 5G:n avulla sitten lähetettiin tätä dataa reaaliaikaisesti nähtäväksi tuonne pilvialustoille. Ja konenäkö tunnistaa videokuvan perusteella satoja objekteja samanaikaisesti, jonka avulla voidaan tämmöisestä isosta torialueestakin saada samanaikaisesti mitattua lukematon määrä ihmisiä ilman, että se vaatii kymmeniä, jopa satoja sensoreita sille torialueelle, jolloin pystyt näkemään vaikutuksia sadepäivistä taikka konserteista tai muista tapahtumista ja että miten se liikennemäärä siellä muuttuu näiden muuttuvien tekijöiden kanssa. Pilotoinnin kokemusten perusteella mahdollisuudet on ihan rajattomat. Sehän riippuu vain siitä, mihin konenäköjä muovataan ja mitä sille opetetaan. Eli sille pitää opettaa jotain algoritmeja. Sehän riippuu vain siitä kohteesta, mitä me käytetään. Kukaan ei oikeastaan tiedä, että mihin liikenne on menossa, millainen se tulevaisuus on. Ja näillä hankkeilla me pystytään ikään kuin simuloimaan ja miettimään näitä erilaisia vaihtoehtoja. Ja se on näissä erittäin kiinnostavaa. Avaa erilaisia näkökulmia myöskin kaupunkisuunnitteluun. Kaupunkihan hyötyi Liikenne 4.0-hankkeesta monella tavalla. Keskeisin asia oli, että päästiin kokeilemaan kaupunkipyöriä ja vielä jatkohankkeessa kokeiltiin kaupunkipyörien toimivuutta talviolosuhteissa ja saatiin semmoista osviittaa siitä, että mitä meidän täytyy tehdä, jos me kilpailutetaan tällainen järjestelmä kaupunkiin ja minkälaista tietoa ne tuottaa. Puhutaan yleisellä tasolla, mitä Liikenne 4.0-hankkeesta saatiin, niin me pystyttiin sen avulla kokeilemaan asioita, joita normaalissa kaupungin arjessa ei ehkä ehdittäisi tai meillä ei olisi resursseja kokeilla. Noin kokonaisuutena, kun puhutaan liikkumisesta, liikenteestä ja liikenteen kehittämisestä, niin se on eri toimijoiden yhteispeli. Ei pelkästään sen digitaalisuuden, vaan asiakkaiden, kuljetusliikkeiden, palveluntarjoajien, kaupunkin ja yhteiskunnan. Nämä HAMKin hankkeisiin tuomat yhteistyöverkostot tuo semmoista osaamista näihin hankkeisiin. Me päästään aika monelta eri näkökulmalta tutkimaan sitä, että mihin liikenne on menossa, mitä se digitaalisuus tuo kaupunkirakenteeseen. Ja silloin me päästään kurkistamaan pikkasen sinne, että mikälainen se tulevaisuus voisi olla. Se on hienoa. Siitä saa semmoista osaamista, mitä muuten olisi vaikea hankkia.